eiköhän noihin jokaisen kohtaan jonkunlainen vastaus sieltä. Minulla ei liiku päässä yhtään mitään, että minulla on järkeviä vastauksia, eikä ole saanut koskaan aikaisemmin. Joo, ja tämähän ääni tulee siihen sitten. Täällä mä olen saanut 2 nuorta miestä paikalle vähän keskustelemaan tästä, millä lailla on tultu opiskelemaan PPOlle. Ja täällä on mukana Tommi ja sitten Santeri. Terve tulemasta. Terve, kiitos. Kiitos tuosta nuori mies. Niin, Kiitos. se on näin. Me ollaan kaikki nuoria. Kyllä. Joo, hyvä. Mutta hei, sitä tässä on, tarkoitus on nyt tässä keskustella, että vähän niin kuin puhutaan siitä, kun teillä on molemmilla omalaiset taustat, kun ennen kuin olette tullut PPOlle ja sitten tietenkin varmaan molemmilla on jonkinlaiset suunnitelmat, kun PPOlta lähtee poiskin. Ja kaikkea siltä väliltä, kun täällä opiskellaan, niin vähän kysellä niitä asioista, jutellaan niistä asioista. Mm-hmm. Ja ensinnä varmasti niin kuuntelijat haluaa tietää, että missä opinnoissa sinä olet täällä PPOlla. Vaikka Santeri, aloita siihen. Lastenohjaajaksi kouluttautumassa ja tämän vuoden maaliskuussa aloitin niin oppisopimuksella ja nyt sitten elokuussa jatkunut tälleen niin että koulussa käyn niin lähiopetuksessa. Joo, eli sulla on tämmöinenkin kiva tausta siinä, että sinä tosissaan aloitit oppisopimuksella ja sitten nyt jatkat niin normaalisti päiväopetuksessa, eikö vaan? Eli, joo. Ja sitten mahtava homma, että sä olet lastenohjaaja, eli varhaiskasvatukseen niin suuntautumassa, niin joo, siellä miehiä tarvitaan. Niin, mulla on sanottu. Kyllä. No, Tommi. Niin mä oon oppisopimuksella ja nyt on vuoden lusinut tätä Peräpohjolan oppisopimusjuttua. Eli nuoriso- ja ryhmäohjaaja olisi tarkoitus vuoden päästä suurin piirtein valmistua. Kyllä. Täällä käy sellainen koululla, siis käyn aina silloin tällöin, että ei ole päivittäistä kouluta. Tavallaan käyn niin koko ajan töissä ja sitten siinä ohessa käyn välillä koululla. Ainakin yrittämässä suorittaa näitä töitä. Kyllä, kyllä. Ja se onkin tämä oppisopimus, missä teillä molemmilla on sitä kokemusta, niin se onkin tämä tavallaan nykyajan semmoinen, niin kuin, sanotaanko, hyvä juttu sillä lailla, että kuitenkin niin kuin ihmiset työllistyy oppisopimuksen kautta aika hyvin. Ja sitten se opiskelu on pikkasen erilaista, kun tietenkin elämäntilanteesta riippuen, niin ehkä kaikki tarvitsee rahaa. Ja sitten jos pääsee oppisopimukselle, siinä saa kuitenkin niin kuin palkkaa, mutta saa sitten käydä myöskin opiskelut ja saa sitten nämä teoriatiedot sitten siinä hieman vähemmällä koulupäivillä, mitä sitten on, niin kuin Santerilla on nyt tuo päiväopiskelu, mutta sekin on hyvä tapa opiskella myös. Kyllä. Hei, no nyt kun teillä on kokemusta jonkun verran, maaliskuusta lähtien Santeri on ollut täällä ja Tommi on ollut jo viime vuoden puolelta, niin mikä tässä opiskelussa on semmoista niin ehkä kivaa, mukavaa, antoisaa, positiivista? Tuleeko semmoista mieleen? No ei mulla ainakaan mitään negatiivista tule mieleen, että vaikka onkin tuolla niin varmaan vanhemmasta päästä, ketä tuolla oppisopimuksella on opiskellut, niin en ole joutunut koulukiusatuksi, että nuoret ymmärtää tämmöistä vähän vanhempaakin miestä ja porukka on mukavaa ja opettajatkin on mukavia. Mutta sehän tietenkin minun ikäiselle kaverille niin aikanaan koulussa ollut, niin tietotekniikka, kaikki nämä kompuutteri- ja tietokonesysteemit, kun kaikki tehdään niillä, niin ne nyt tietenkin tuottaa välillä vaikeuksia, kun minun aikana ei ollut kuin liitutaulu ja liitu. Niinpä. Onhan se aina niin uuteen kouluun tuleminen siinä mielessä mukava, että saa todennäköisesti aina jonkun verran uusia kavereita ja sitten tulee se päivärutiini, että niin joutoaika jää vähemmälle. Että kyllä niin itse olen huomannut, että se liikajoutoaika on semmoista huonoa, että niin sitten pyörii kaikki huonot ajatukset päässä ja saa sen rutiinin, että on joku niin paine tai pakote, että pitää niin mennä ja sitten tavoitella asioita, niin totta kai se on hyvä juttu. Miten te, Santeri, koet, nyt olet kuitenkin niin kuin, enemmän tuolla paikan päällä, niin minkälaisia ne päivät sinun mielestä on? Onko ne semmoisia verrattuna vaikka aikaisempiin opintoihin, missä olet ollut? Niin? Koulupäiviä on nyt niin aika vähän, sitten on tietenkin tehtävät, mitkä pitää tehdä. No, mukavia koulupäiviä on ollut, että heti kyllä on niin saanut jonkun verran uusia niin kavereita ja tälleen näin, että ei mitään niin huonoa sanottavaa. Että hyvin on niin tullut opetusta ja niin selkeästi ja sitten tosi auttavasti ja niin heti sitä painotettaa, että jos niin on jotakin ongelmia, niin ei muuta kuin vettää niin hihasta sitten, niin tullut semmoinen
lämmin ja turvallinen olo myös siinä sitten. No se on kiva kuulla, jos näin on. Kyllä. Jop. Hei, nyt mennään vähän taustoihin sillä, että teistä puhutaan näin hienosti koulumaailmassa, että olette aliedustettuja opiskelijoita. Jätetään se sitten muille mietittäväksi, että mitä se tarkoittaa. Mutta ehkä se paljastuu näistä, jos kerro siihen, Santeri, vaikka, että mikä on sinun tausta ennen kuin tulit opistolle? Mitä sinä olit tehnyt aikaisemmin? No silloin, kun piti joku valita niin pakosta yläasteen jälkeen, niin kaverin perässä siinä se oli semmoinen ajatus, että kaverin kanssa mennään sitten tuonne prosessialalle Kemmiin. Siellä olin ja sen sitten keskeytin, koin, että ei minusta tule niin tehtaassa istujaa ja tälleen näin. Ja sitten kävin media-alaan täällä Torniossa ja siitä on tosi hyvät muistot jäänyt. Ja sitten niin työkokeilussa kävin niin yhdessä päiväkodissa, oliko se nyt 4 kuukautta ja siellä sitten varmistui, että tätä minä haluan tehdä. Ja onhan mulle niin sanottu, että minä olen luonteva lasten kanssa ja äiti sitä on suositellut, mutta silloin ei uskonut heti aluksi, että piti niin kaverin perässä lähteä. Ja tämähän se muuten onkin semmoinen aika monella, just joka pääsee peruskoulusta, niin se kuuluu siihen ikään, että lähdetään niin kaveritten perässä. Niin jo. Ja se on joillekin se sopii hyvin ja sattuu löytymään se ammatti heti, mutta välttämättä niin kuin sulla kävi sitten se prosessi alassa ei mitään väärää ole eikä huonoa, että se sopii joillekin, mutta sulle se ei nähtävästi sopinut. Mutta se on hyvä, että sitten vähän niin kuin askeleelta kohti sitten tätä. No ja haluan todellakin silleen suositella, että jos tuntuu silleen, kun pitää yläasteen jälkeen lähteä valita joku, että uskallanko ilman kaveria tai että tuleeko yksin mitään, niin kyllä varmasti tulee, että ei siinä ole mitään pahaa, että käy aloja läpi, mutta totta kai jos on varma jostakin jutusta, mitä haluaa tehdä, mutta ei uskalla sen takia, että sinne ei ole joku kaveri lähdössä, niin ei silleenkään kyllä kannata ajatella. Niin. Mites Tommi? No meillä on vähän nuoremman opiskelijan kanssa samanlaista taustaa, jos mennään sinne kaukaisuuteen asti. Joskus mäkin olen käynyt, kun peruskoulusta päässyt, niin käynyt ammattikoulussa paperiprosessin puolella, joskus 80-luvun jostain väliä. Sitten olin en päässyt heti töihin ja muuta, kävin vapaaehtoisena armeijalla ja sen jälkeen pääsin sitten töihin ja olin jonkun vuoden tuolla Veitsilun paperitehtaalla töissä. Ja no sitten tämmöinen viihdeala vei miestä ja sen jälkeen on tehty jos vuosikymmeniä vaikka minkä näköistä ollut muusikkona ja radiotoimittajana, mitä kaikkea. Joo, viihdealaa se on aika monta vuotta. No kyllä, siinä muutama vuosikymmenen meni. Kyllä, just näin. No mitä sitten tässä ja PPOlla sitten No sitä mä välillä itsekin ihmettelin, että miten tässä näin pääsi käymään, mutta radiohommat loppu tuossa jossain vaiheessa ja mä olin ravintoloitsijanakin, ravintolakin oli jossain vaiheessa vajaa vuosikymmenen ja samalla tein radio-ohjelmia ja muuta ja sitten niin kaikesta eri syistä ne jäi sitten pois ja teki vaikka minkälaista hommaa tuossa muutaman vuoden ja sitten tuli tämmöinen tilaisuus, mulla on kaveri, joka on niin lastensuojeluyksikössä töissä ja ehdotti mulle sitä, väitti, että mä oon niin sosiaalinen ja mä oon sellainen, että mä pärjään kaikenikäisten ihmisten kanssa hyvin. Että lähde katsoa ja kokeile. Lähdin katsoa ja nyt on tässä toista vuotta kokeillut ja en kyllä ole katunut päivääkään, että työ on tosi mielenkiintoista. Kyllä, ja sitä se varmasti on. Joo, tuosta tuli puhetta työstä, niin siellä olet niin töissä. Tommi on töissä siellä oppisopimuksella siellä omassa työpaikassa ja siellä käyt nyt harjoittelemassa, eikö vaan? Joo. No siellä työpaikalla, niin siellähän kuuluu tähän meidän työelämäjaksoon kuuluu se, että siellä pitää olla työpaikkaohjaaja. Ja jos muistelet, että työpaikkaohjaaja, mitä sullakin on, no sulla on se yksi Tommilla ollut siellä ja onko Santerilla kerennyt olla jo useampia siinä sitten? No siinä oppisopimuksessa oli yksi. Joo. Sitten tietenkin siinä, kun olin kokeilemassa, että onko tämä minun juttu, niin sielläkin oli totta kai ohjattiin, mutta tällä opiskelun pohjalta ja tuolla oppisopimuksessa niin yksi lasta on kerennyt olla. Niin, sullakin on yksi. Ja se seuraava teojakso alkaa nyt 20.10. Niin, se alkaa kohta, joo. No työpaikkaohjaajuudesta, niin minkälaisia semmoisia hyviä kokemuksia ainakin pitäisi olla työpaikkaohjaajista, että mitä sieltä on semmoista jotakin hyvää tullut?
liittyen nyt vaikka opiskeluun ja sitten siihen, tietenkin siihen työn tekemiseen. Sehän se heidän juttu on myöskin. No eihän sieltä ainakaan koskaan mitään pahaa tullut. Mutta mulla on tietenkin erikoinen tuo työ tuolla yksikössä, missä mä oon töissä, niin tehdään pitkiä päiviä. Meillä on 12-14 tunnin päiviä. Ja kun toisella paikkakunnalla nämä kuulen kotua, mä oon aina 3-4 vuorokautta siellä töissä ja sitten kotona, niin ne vuorot ei mene sen varsinaisen, joka mulla on niin nimetty oma ohjaaja, niin saattaa olla, että ei nähdäkään pitkään aikaa. Joo. Mutta mulla on niin loistavat työkaverit siellä, että ne on tavallaan kaikki kokeneita tuolla ihmisiä, ja ne on kaikki mun omia. Niin, kyllä. Joo, se varmaan siinä työpaikassa just on, kun on tämä työvuorosysteemi on tämmöinen, niin kuin teillä on siellä, niin siellä pakko ollakin vähän näin, niin kuin nyt teillä on. Kyllä. Joo, kyllä. Jees, miten Santeri, jos muistelet sitä oppisopimusaikaa? Niin? Mukavia oli työkaverit ja sitten justiin se, että sanottiin se niin hyvin, että itsellä nyt välillä on ehkä semmoinen taipumus, että niin tuntuu, että ei saisi mokailla, niin sitten sitä justiin, niin kuin, että miten vaan eteenpäin ja tälleen niin rohkaasti, että kaikki niin mokkailee, niin sitten silleen niin se oli hyvä juttu, että semmoista palautetta annettiin. Että. Kyllä. Joo, se on niin kuin, jos ajatellaan opiskelijoita, jotka lähtee ja varsinkin ensimmäisen työpaikkaan harjoittelemaan tai tekemään työelämäoppimisjaksoa, niin jos sillä pelkää, että tulee moka ja siitä kärsii, niin sehän menee yleensä sitten työnteko aika lailla pilalle. Ja se onkin ensiarvoisen tärkeää, että nyt onneksi työpaikkaohjaajat ovat sellaisia monesti, että ne osaavat ottaa sen niin, että elämähän on mokailua. Ja samoin kuin meillä opiskelu on mokailua, opettajakin mokaa jatkuvasti. Sitähän se on sen kautta oppia ja näin päin pois. Mutta kiva kuulla, että on näin. Eli nyt täällä varmaan tätä podcastia kuuntelee sellaisetkin ihmiset, jotka miettii, että olisiko minusta lastenohjaajaksi tai nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi, mutta ei ole vielä aivan varma. Niin mitä voisitte sanoa niin tällaiselle henkilölle nyt, joka silloin on tuolla luurien toisessa päässä tai kaiuttimin toisessa päässä? Niin, mä en osaa sanoa. Mulla itsellä kävi niin hyvin tässä hommassa, että mä pääsin käymään tutustumassa siihen työpaikkaan ja muuta, että katselemassa sitä hommaa ja tuolla niin. Jos jollakin kiinnostaa ala ja muuta, niin jos vaan mahdollista, niin yrittää saada mahdollisuuden, että pääsisi tutustumaan lähemmin siihen hommaan. Homma, että näkisi siis vähän mitä se on, että se ei sitten yllätä, että ei tämä ollutkaan mun juttua, jos lähtee kouluun. Kyllä. Se mitä mietin, niin minä otin yhteyttä päiväkotiin ja pyysin sitä, että pääseekö sinne niin työkokeiluun, niin se on mun mielestä ainakin aika hyvä keino, että silleen kannattaa tehdä ja olla vaan niin rohkea ja jos niin peräpohjalla opistolla, niin todellakin silleen, että siellä nyt ei ainakaan tarvitse mitään pelätä, että se, niin tosi mukavat opettajat ollut ja tälleen näin, että mun mielestä rohkeasti vaan, jos kiinnostaa vähänkin. Niin. Joo, kiva kuulla. Sekin myös, että tämä tutustuminen on semmoinen, mitä on viime vuosina tullut enemmän ja enemmän, eli meillekin niin kuin, tämmöiset, jotka miettii tätä alaa, niin monta eri kautta voi päässä meille niin kuin tutustumaan opetukseen, käydä oppitunneilla vaikka, tietenkin esitellään meidän koulutukset ja kaikki, että kannattaa sitäkin, jos mietityttää, että uskaltaako hakea vai ei, niin kannattaa käydä vaikka tutustumassa, niin kuin molemmat sanoitte. Että. Kyllä. Ja sitten ihan työpaikkoikin, niitäkin ehkä mahdollisesti pääsee, jota ei meidän kautta heti tietenkään, mutta muuta kautta. Sitten tulevaisuus. Teillä molemmilla on tässä nyt ehkä 1,5 vuotta suurin piirtein jäljellä opintoja ja sen jälkeen todistuskouraa ja menoksi maailmalle, niin minkälaiset tulevaisuuden suunnitelmat? Onko Tommi sulla se, että lastensuojelutyö vai? Kyllä mä oon niin ajatellut, että tuo on mun homma, että mulla on niin kuin sillä tavalla työpaikka tossa, että se vaatii vaan sen, että mä käyn tämän koulun loppuun ja sen paperit sieltä, niin mulla on siinä työpaikka, että mun ei tarvitse koulun jälkeen alkaa etsimään uutta työpaikkaa. Ja kyllä ainakin nyt tuntuu, että vaikka musta tulisi nuoriso- ja yhteisöohjaaja ja muuta, niin kyllä tuo lastensuojeluyksikössä työskentely on aika varmaan mun homma. Niinpä, kyllä. Niin varmaan on.
Ja entäs Santeri? Isompaan kaupunkiin muuttoa ja ei Torniossa mitään vikkaa ole, mutta haluan niin Ouluun päin haluaisin muuttaa, että se nyt on ollut tässä niin eniten mielessä. Tai en niin lyö lukkoon, että kyllä jonnekin muuallekin. Ja luulisi, että sieltä nyt joku päiväkotityö löytyisi, että johonkin päiväkotiin töihin vaan ja asuntoja tälleen näin ja semmoista elämistä ja harrastuksia siinä sivussa sitten. Joo, eli asuinpaikan vaihto ja näin päin pois. Kyllä. Kohti etelää. Onko käynyt muuten Santerin mielessä, että nyt kun sulla tässä on vielä muutama tutkinnosa jäljellä, että hakeutuisikin yhden harjoittelussa niin vaikka Ouluun? Eipä ole käynyt mielessä, mutta se sitten vaan, että mitenkä se, jos täällä Torniossa asuu, niin mutta nyt kun sanoit, niin ei ole kyllä käynyt mielessä. Joo, mutta kannattaa pitää mielessä. Sieltähän se ehkä se jalka sinne oven väliin sitten, jos on tuttuja tai muuta, missä voisi sen punkata sen ajan, kun siellä on. Että. Joo. Mutta hei, meillä alkaa olla aika loppu ja kiitoksia molemmille tästä, Santerille ja Tommille. Oli kiva jutella ja katsothan, että saattaa olla, että me vielä jatkamme juttelua jossakin vaiheessa, mutta ainakin tämä eka kerta oli nyt tässä ja kiitos vielä kovasti. Kyllä tämä tästä. Kyllä tämä tästä. Kiitos itsellesi. Kohti valmistumistahan tässä mennään koko ajan. Kyllä. Jes, kiitos.